Tekeekö toisten kiusaaminen sinusta muka vahvemman? Seuraavan kerran, kun aiot sanoa toiselle pahaa, vaikene. Näihin aikoihin 2 vuotta sitten mä julkaisin videon kiusaamisesta, jossa mä toimin esimerkkinä siitä, millaista se voi olla ja mitä jälkeä se voi saada aikaan. Näin 2 vuotta myöhemmin siihen videoon tulee edelleenkin kommentteja, joista te annatte tsemppiä toisillenne vertaistukea jakamalla omia tarinoitanne. Tämä video on tehty yhteistyössä Citykonin kauppakeskusten kanssa, jotka haluaa olla ennaltaehkäisemässä kiusaamista ja edesauttamassa nuorten hyvinvointia. Mä olen myös mukana tässä kampanjassa ja mä haluan myös sanoa, että tämän videon mainostulot tullaan lahjoittamaan nuorten hyväksi. Jos kiusaamisesta lakattaisiin ikinä puhumasta, niin mä itse koen, että se tarkoittaa sitä, että ollaan luovutettu sen suhteen, että saataisiin edes vähennettyä kiusaamistilanteita. Viimeksi mä kerroin tarinani, joten tässä on teidän. Mun kaverit alkoi jättämään mua yksin. Enkä tiedä vieläkään miksi. Mua kiusataan ihan kaikesta, mitä mä teen tai miltä mä näytän. Mua kiusataan siksi, että oon erityisluokalla. Mulla on muutenkin vaikeuksia, mutta miksi mua pitää kohdella kurjasti? Mä purin mun omaa pahaa oloani aikoinaan kiusaamalla heikompia. Hävettää vieläkin oma käytös. Mä luulin saaneeni uuden ystävän lukiossa. Todellisuudessa hän vain esitti ja levitti musta salakuvia. Mun pääni lyötiin seinään siksi, että pukeuduin omalla tavalla. Mä oon kokenut kiusaamista netissä, armeijassa, töissä, koulussa, kotona, harrastuksissa, opettajalta, vanhemmalta, pomolta, ystävältä. Se mikä näissä vielä enemmän surettaa on se, että syyt, miksi jotakin kiusataan. Yritetään luoda syy sille, miksi joku ansaitsee huonoa kohtelua. Mä kiusataan mun kokoni ja ulkonäköni takia. Koska en käytä alkoholia eikä mulla ole ajokorttia. Koska sain lapsen 16-vuotiaana. Koska oli hiljainen ja helppo kohde. Koska mä tykkään erilaisesta musiikista kuin ystäväni. Mun lukihäiriön, ärvian, autismin, rotuni, ujouden, arvosanojeni, vammani, harrastukseni, erilaisuuteni takia. Eikö tää vaan kerro siitä, että meitä mahtuu tähän maailmaan niin paljon? Meitä on niin erilaisia ihmisiä elämässä erilaista elämää. Kiusaaja, miksi sinun tapasi tehdä, olla, näyttää olisi ainoa hyväksyttävä ja oikea tapa? Pahinta on se, millaisen vaikutuksen negatiivisella tavalla yksi harkitsematon puoli vitsillä heitetty kommentti toisesta voi aiheuttaa? Usein ihmisen ystävyyssuhteiden rakentaminen on vieläkin hankalaa. Omat arvet kiusaamista saa mut pelkäämään tyttäreni kohdalla koulumaailmaa. Kiusaaminen sai itsetuntoni alas, joka näkyy vielä aikuisenakin. Mä aloin pukeutumaan löysiin vaatteisiin, tummiin vaatteisiin. Muutin ulkonäköäni miellyttääkseni muita. Mä olin sosiaalinen. Nykyään ujo ja yksinäinen. Mulla on masennusta, paniikkihäiriötä, huono itsetunto, ajauduin päihteisiin. Mä samaistun osaan näistä hyvin paljon itsekin siinä mielessä, että mulla edelleen hieman saattaa vaikuttaa kiusaamisajat näin aikuisiässäkin. Mä saatan välillä murehtia liikaa muiden mielipiteitä ja joskus mua jopa jännittää julkaista näitä videoita sen takia, vaikka mitään pahaa ei olisi sanottukaan. Mä haluan siis, että sä kommentoit tuohon alas, että mitä sä tekisit tai mitä sä olet meinannut jättää tekemättä sen takia, että oot pelännyt kiusatuksi tulemista. Mitä sä voit tehdä saavuttaaksesi sen? Jos en murehtisi muiden mielipiteitä, niin mä menisin uimaan julkisesti. Mä uskaltaisin pyytää apua aiemmin ja sinnikkäämmin. Mä pukeutuisin miten haluaisin. Mä jatkaisin mulle rakasta harrastusta. Mä hakisin mun unelma-alalle. Uskaltaisin tutustua uusiin ihmisiin. Moni kuitenkin kertoi, että kaikesta tästä huolimatta pystyy olemaan ylpeä siitä, millaisena ihmisenä on joko pysynyt tai millaiseksi on kehittynyt. Pystyy huomioimaan muut ihmiset paremmin ja tietää sen, mitä itse haluaa. Älä anna kiusaajien määritellä sua tai kertoa sulle, mitä sä pystyt tekemään ja mitä et. Se ei ole helppoa, mutta se ei ole mahdotonta. Mä en voi nyt jokaisen tarinaa harmillisesti tuoda esille tällä videolla, mutta jokainen niistä ansaitsee tulla kuulluksi. Nimittäin vertaistuki tässä asiassa on ihan uskomattoman tärkeää. Mulla on ilo kuitenkin kertoa, että Citykonin nettisivuilla stopkiusaamiselle.fi pystyy käydä kirjoittamassa oman tarinan täysin nimettömästi ja lukemaan myös muiden. Joten käykää tsemppaa toisianne siellä. Älä jää vaiti ja tee lupaus. Stop kiusaamiselle.